Mä yritän addiin niitä täällä. Enää saa.
Servo kuulemma tulossa. No tulossa. Kyllä mä laitan nyt läpi. On me kommentti. Let's go! Terrorists win. Move it! Mitä? Servo taitaa olla. Kysynkö sen, voidaanko venää puoli tuntia? Puoli tuntia? No mitä vittua? Älä Ei sano, jaksa. ei. Ei voida venää. We kill them all! Ei voida venää. No jos on ihan pakko, mutta älä sitä sano niille. Ettei vitus.
Jes. No mitä? Satiservu. Niin suostuu pelaa. Mikä niistä oli syynä? Mä ois hakenut ECAsta forfeittiin, mut... Let us go. Mä oon yksi servo. Ota infoa. Sori, niin. Infot puuttuu. Joo, venakkaa vuosi. Ja taas rekordia vaan eri nimellä. Jos tällä kertaa tulis päälle ees, mutta... Onks infot Steam chatissa taas? Ei vielä. Nyt on. Onks toi 8512? 851, 8857. Taas päästä servulle. Onks kaikki tessus nyt tällä hetkellä? On. Laittakaa rekordit heti kun saatte servulle päästyyn. Tulkaa terroiksi, Diimoni. On jo. Tuomat täällä. Sitten vaan I rekordi. think I heard something. On tuolla joku color correction. Mulla tuli ihan sama. Missä? Joo, sama. Joo, sama. No ihan sama. Ihan sama. Tänään nyt vinkkuu. Sitä, niillä ois ollu EC-matsi samaan aikaan. No mitä vittua? No mitä vittua ne tähän aikaan sit? En palata Venäjälle. Ei niitä ois pitänyt tuplabuukata, se on niitten oma virhe. Ehkä ne oli kellannut, että ne pääsee siihen lohkoihin kello 6, mutta siinäkin vaiheessa ne ois voinut ottaa admineihin itse yhteyttä sanoa, että tuplabuukkaat muuten. Et ei se meidän virhe on millään asteikolla. No ei vittu. Ja kun en mä oikein... En mä tajua mitään vittua, että ne tietää, että ne osallistuu tähän turnaukseen, niin vittu mä en pelais mitään muista tommosia tällä päivällä. Se voi olla myös, että niillä on joku liiga tai vastaava siellä. Niin. Siis ei se niinku siitäkään, että vaikka me sanotaan ei, niin se viivästyttää koko vitu turnausta tällä hetkellä. Jos yksi lohko ei pääse, niin playoffit ei pääse alkaa ja niin edelleen. Ei sitä oikein niinku, ei oo edes meidän päätös tavallaan siinä vaiheessa. Vahti tsieka, mikä kova kaveri. Ja kun se yksikin matsi niille niinku vihu tulee servulle ja niin edelleen, niin Sammakko. Nää ampuu kyllä kovaa vittu. Did you hear that? Botko. Sen nimikin on Salamanderman. laittaa ready.
kaikki rekordi päällä. Joo. Joo. Joo, puukko eka, ottakaa Kevlarit vaan. En muuta tajunnut viimeksi. Alepa. Let's go! Tästä Stevis onks paha tausta? Meillä on mikki volyymi. Ei taaskaan mitään huolta tästä puukosta. Yks heikko. Aika selkeä! Oho, se tässä. Tääkättyy molemmat. No. We will drive them from our lands. Mä laitoin readit. Okei, Sama taku. pisotako. Joo. Joo. No sama se AB-tako. Joo. Nää ei välttämättä rotaa ihan yhtä paljon jengiä, mutta voi sitä yrittää. Joo. Tää on ihan hyvä, vaikka saisitte sieltä vittu yhden tai jotain, niin helpottaa. Niin, no sehän riittää, että se midi jätkää shortti lähtee vähän rotaan, niin Let's fuck. Okei. Veku se on vasta illalla. They shall regret. PK on varannut se animekissa tytö. Pistämä suoraan. Vai sen merkki. Joo, hei ihmeessä. Smoke! Vaan molemmat vallot. Flashbang! Tuliko se portaille vai mihin sä heitit? Throwing a flashbang! Portaille ja Mutkasta rotas midia. CT1. Mennään. Yksi on Vittu vielä auto täällä. vielä. CT2. Saitil. Vittu soit. Joo, rota Läntti B:lle, vaan. ne tietää et se on B. Hyvä oli. Yksi shortti, yksi keittiö. Tää haastaa joku pois varmaan. Talo, B-talo. Joka puolella. Joo, no läntti Hyvä oli, hyvä oli. tulee ihan hyvä. Pullee kovaa, niin ostaa sit sen jälkeen. Käydään juoksee alle ihan kylmästi, tästä ottaa läntti. Pommi vois tulla palatsista yksi. Juoksee ihan täysin vaan läntille. Venataan ihan sekkaas tohon tulee naadet. Saavu. Samu voi juosta kyllä. Ai pommin kanssa. Joo, juokse, me kumminkin ollaan niin paljon edellä. Noniin, mennään. Varjo, Läntti vaan, pommi läntti pommi maahan. Samu, yritään nyt. Oot sä vähän jumissa? Vittu. Tägätty scoutille. No hyvä duuni, se oli Mitä läntti. se jäi jumii tohon? No sä jäät jotenkin ihan vittu maagisesti jumiin tohon kulmaan. Jep. Paina vaan eteenpäin, ei liiku. Saamussa sait bossi. Samu, ota bossi tonne midiin. Mennään muut ottakaa savut, menkää tekoon, mä tuu UGsta. Haluut sä leetke savu? Onks jollain pislaa? Mä heitän ledkesavu, Mä voin heittää pisla. Harvitse. Joo. Eli mitä me tehdään? Mä heitän ledkesavu, menkää alle kamoilla. Samu tulee midistä, mä tuun konnusta myöhemmin. Ledkesavu lähti. En kukaan ei katso tota vitun. Kattokaa pitti, ei teillä oo mitään kiirettä heittää niitä kamoja. Menkää vaan kohille. Päättäkää kuka heittää minkäkin. Mä heitän Heitä jumala. CT. Mä heitän jumala. Anokaa vittu noille tuo vittu jumputus vois loppuun. Savu. Anokaa sit. Vittu mä en näe onks siellä savu. Ei oo savu. Heittäkää vaan kun tuntuu siltä. Heitä 20. I'm throwing smoke. Lähti. Pistä valo. I'm throwing a flashbang. Mäti pommin tohon. Grenade. Grenade. Pekko kulma. Saitti. Mutka syksyvällä. Samu ottaa se irti pian. Hyvä. 2-2, ottakaa rauha vaan. Yksi jungles kai. Joo, yksi jungla. Mä scoutti jungla. Ja portaille tulee. Vittu. GL. Joo. Nääkin sun asepeipo. Tuolta junglesta. Tos pitää olla ihan kulmas kiinni, muuten se kyllä voi hiipiä tulla just vammaisesti.
Ostaa yksi ekos, ottaa parempi ostosta. Ottakaa pikkukevut ja tekit testaa B:lle kovaa. Mä valotan ekan yhden yli. Joo, mä kehittelen valoa sinne. Hiivitä itseasiassa, mennään sinne ihan niinku... Take care of yourself. Minä ja Peku jäädään pikkasen taakse, että valoa siitä ja lähdette samaan aikaan räjähtää. Ne muuten kuulee shortis, niillä on nopeat rotatet. Savu. Joo. Ei haittaa vaikka siinä on savu. Menkää vaan lähelle, Peku jäädään tähän. Olla valmis heittää. Sanokaa kun ootte vaan. Menkää savu kiinni vaan. Me heittää Pitti nyt. ihan savuukin. Flashbang. Heittää vaan. Kova. Mennä. Forresti! Pientä saatana! Aavi kaupus. Vittu. Short ja Mikko ainakin, tai keittiö yksi. Hyvä dinkki oli. Hyvä Et se oli. dinkki, joo. Kipinät sieltä lensi kyllä. Mennään kaikki 5 aalle kaamoilla, yksi tulee talosta. Mä voin tulla talosta. Ei, heitä se porsu, mä tulen talosta. We will defeat the mercenaries. Näytä se etä. Samu katsoo Näitä nyt jungle sen Samu. pitti. Joo. Heittäkää suhteessa vauhdia, se ei haittaa vaikka savua siinä. 40. Jep. Mitä vittua. I'm throwing smoke. Valotan yli. Throwing a flashbang. Ui, mikä Tullaan. Ei saitin jossain. Grenade. Pommi jää. Hodaris. Jäi. Junglavalla. CTS. Throwing a flashbang. Takana. Hyvä. CT1. Shortti pläntti. Sit vittu. Se on siinä boksi takavasemmalla, just se Kaksi. boksi. Vittu. Nyt Ne mä pelaa rauhoitutaan. Ei, ne pelaa tosi hyvin, ei siinä Niin mitään. pelaa, niin pelaa. Ne oli ihan Ampuu vitu tuikuis kova. koko matkan aikana. Onks Ottakaa vaan ostoa? osto, joo, me rahaa. Testaa midi kautta tällä kertaa. Mä heitän... Tarmeli heitä ledgesavua. No me lurkkalee tällä. Joo, tuukaa pari UG kautta. Smoke. No menkää te. I'm throwing a flashbang. Mä heitän mutkaa Kato savu. siellä. Yrittäkää joku heittää tonne ikkunaan savu. I'm throwing. Lähtö. Heittäkää Eikä joku ikkuna. kumpikaan osunut. Voi vittu. Sortis jotain. BL pomppi yksi. Näkimu. Shortis syvällä. Ikkuna. Throwing fire. Ikkuna oikea vissiin. Flashbang. Ei näy ikkuna oikea Samulla ainakaan. Hyvä Peku. Toinen vielä partsil. Hyvä. Mistä jäi? Menkää nyt yhdessä vaan. Siellä on 4 ja 3. Peku älä puske yksi. Pidä vaan kulmaa vaikka siihen. Tossa kai yksi. Tai Vittu auto. aala. Ja sit pääsee. Hyvä jäi. Ne tietää, ei kun ei tiedä, että menet B:lle. Samu kierrä keittiö kautta. Vittu nyt siitä. Me huoratalosta sinne keittiöön. Jossain on mutka kai. Vaan mutkas. Se keskittyy Ei, mutkaan. saitti. Keittiös on. B-saitti yksi. Saitil vielä. Mutka puoli. Hyvä. Hyvä. Siitä se lähtee. Planting the bomb. Mulla on boss. Hetkää mulle ja Viimonille aseet. Kuka ottaa boss? Lähti. Anna mulle vaan tuossa. Älä haasta suoraan sitä bossia, se on tosi hyvä siinä. Mä haastan B. Ai B:lle, okei. Joo. Ei mennä ollenkaan midiin tällä rundilla. Voidaan heittää skättisavu, että ne ihmettelee vähän aikaa, mä heitän se. Jep. Smoke. Mä pidän tää pittiin ja... Ollaan kaikki vähän. Menkää joku 1 tai 2 UGC. Katotte vähän sinne Hyvä. Puski midi. Niillä on eko.
Toinen oli vielä. Joo. Älä kohtu Siis- P-talo. Yksi vielä midi. Älä mene liian pitkälle, ettei kato ikkunasta. En. En siis Viekää pommi. Tai no joo, Mites tää? Hyvä, hyvä. olkaa vaan rauhassa. Smokata ton ikkuna. No vittu vähän huono. Siinä oli vähän hyvä. Viekää Onks- se tieto. Onks sortis jotain? Ehkä, mä en tiedä. Mennään vaan Liikasta ei talos, ole talos, mitään B. Smoke! Kyllä se... Pysykää vaan yhdessä, ei turhaan antaa niille aseita. Niillä on ihan täysi eko nimittäin. Grenade! Demoni on shortis. Mä menen shorttiin Demonin kanssa sitten. Tuokaa Otan kaikki B-talo. shortikaat sitten lopus pois. Mistä tulos? Tuokaa shortikaat pois. Kattokaa nyt, ettei sota sitä. Joo, mä katon hetken. Mennään vaan tänne hiekkasäkeelle midiin. Hyvä, ei sano asetta. Ikkunas, huhu. Mä otan A-pikin. Okei. Metsä pitistä vai talosta? Pitistä. Ota Demonin pommi vaan. Mitä me tehdään midikaan jättää tyhjäksi? Mä katot... Ei, mä menen midi yksi. Go, my brothers. Menkää vaan tonne Joo, A-pittiin. ok. Jos tulee pikki, niin menette sisään. I'm throwing Kattoks joku talo? Mä voin. Mä voin mennä palaseen. Antakaa Tormeli häärätä ihan rauhassa alkurundi. Midi ehkä puskee tai shortti syvällä. Mut tietää, että midi on tyhjä. Vittu, niillä on vieläkin. Mitä vittu? Palasis Yksi tippuu yksi sisällä. oikeesti. Yksi palasis sisällä. Vaihtakaa B:lle vielä, ihan röyhkästi. Vaihtakaa vaan kaikki. Entäs jos tulee vittu midistä vastaan? Kattokaa sitä palasis. Pitäkää aseet kädessä. Kattokaa palatsia. Yksi on B:llä, shortis syvällä. Shortis syvällä yksi. Tulee Shortti autolle. sama. I'm throwing a grenade. Tietää, että me tullaan B:lle. Smoke! Grenade! No mennään silti sisään. I'm throwing a flashbang. Kato Fore. Foresti. Hyvä. Läntti vaan turvallisesti kiinni, teillä on 2 ja 3. Niillä ei oo Talo yksi ase korkeintaan. Talo pläntti. Meppe ku taloon, jos pääst. Ase kädessä kumminkin, sieltä voi tulla yksi. Siinähän se. Hyvä. Hyvä. Mennäänkö keittiöstä pois? Mennään mutka. Mutka vaan kaikki pois yhdessä taas. Varokaa huorotalo, ettei istu siellä. Kyllä se on saanut jo aseen mun ruumilta tai Demonin ruumilta halutessaan. Mun mielestä toi oli se, just se vitun palasääjä, niin sai kyllä aakoa jo. Okei. Onks meidän bossi vielä? Oh, Tarmeli, mistä lähdet poimimaan? A taas. Mä en sieltä sano äsken Okei, mitään. vedetään äskeinen plääni sitten. Tarmeli yrittää ottaa pikin alta, meitte sisään saman tien, jos tulee. Jep. Siinä on pommi. Mä tuun midistä. Mä tuun palasesta pommin kanssa. Go, my friends. Älä mene pommikas yksi, jätä pittiin pommi. Ei tää alas. Jos sinne palatsi puskee, niin mulla on Ei vittu ei tullut. Smoke. Huono smoke. Ihan rauha vaan. Rappusi konni yksi. Portaan. Okei, mä yritän ottaa konnu ukeasta. Rappusilta tuli kama. Savu. Palasi savu. I'm throwing a grenade. Vittu. Palasen siinä partsil kai. I'm throwing smoke. Mä sain yhden Savutin konnosta. jungle. Grenade. Mä kierrän selkeästä jossain vaiheessa. Puske vaan Dennis. Lipal. I'm throwing. Puoli. 3v3. Smoke! Savutti CT. Konnus yksi, Joo, jungles konno. yksi. Vittu, mulla on yksi HP. Valo. Mä yritän päästä selkeä. Mä voin valottaa side. Mä plantti CT. Konno siellä. Konnu jää hyvä. Mun on pakko väistää, mulla on yksi HP, mä pelaan vikaa. Joo. Täällä on vähälti 1 HP. Jungles osti yksi. Voi tuoda CT kautta se yksi.
Mikä pläntti siellä on? CT-pläntti. Mä... CT. Se, että se... Vallo lähtee. Vallo lähtee jungleen päin. Älä haastaa, kun sä kuolet heti. Eet jo. CT on. Saattaa länt... No joo, katsotaan tois ne yrittää. Mimmonen kuti sieltä tuli, kun tuolla huuto? Hyvä Peku. En tiedä mitä tein, mut hyvä. Vittu mä oon pelannut huonosti, nyt pitää skarppaa. Mikä flinkki niin. Mennään tää rundi midi haltuun, niille ei pitäis oo busseja. Okei. Mä heitän kättisavu. Menkää pari UG kautta. Yrittäkää heitellä shortille pommi. kamaa ja... Ottakaa UG yhdessä. Onks se pus? Onks se Eko? En tiedä. Ainakin midissä oli pelkkä visla. Valota Peku toi. Ei, B-talo. Throwing fire. B-talo puskee. Ikkuna savuis. Hyvä. Valota UG. Flashback. Palatsi ehkä, meidän palatsi yksi ehkä. Pommi jäi sit hei. Matu, mahaa. Konnu. Konnu mun mielestä. Grenade. Vika meidän pitis vika. Eikä B:lle nopee vaan. Älkää hakeko yksitellen, silloin Oikein alkaa. hake, kun saadaan toi pläntti. Jatkaa varmana vaan. Ei se yksin välttämättä tuu edes, se saattaa säästää se AK. Jatkaa Siis missä se varmana. oli se? Missä se oli? Se oli viimeksi meidän pitissä. Otti mut sieltä. Short ja taloplantti itse asiassa yhdessä. Kesken saitti. Menkää Mulla CT kauppa. respaan. Mä valot Shortis. Throwing a flashback. Smoke. Älä Demonin lähde, niillä on kumminkin rahaa ensi rundilla niin paljon. Ne ekotti. Ei tarvi hävitä aseita, pidetään rahat. Ei meidän Helme. tää. Mistä mennään pois? Tulkaa CT Kuka respaan pois CT joo. kaikki. Aseet kädessä kumminkin. No Tarme lisää. Mä en tiedä saat sä säästettyä siihen, kyllä sä varmaan. Tarme ei sanoo box. Ainakin 3 HP edestä. Vedetään taas sama aato, kun Tarme lähtee häräs sinne ja mä tuun sitten sieltä UGsta. Anna pommin pittiin, mä menen palaseen tästä. Joo. I'm throwing smoke. Hyvä savu, en näe mitään. Palasi savu. Fulla varjo vissi yksi. Ai missä? Varjo. Mä saavutan junglen taas. Savut joka vaan kun tuntuu siltä. Ei ne hae. En mä saa mitään. Palata vielä yli. Yksi shortis syvällä. Valo. Jungla. Saitil kesken. Mä sain yhden pois. Kolmosen. Se smoke. Ketkä saitti? Ja Peku Vittu kulmassa. se on kova. Joo, 2 saitil. Joo, ja yksi konnu edessä. Ota vaan pikkejä jos saat. Hyvä, nätti kuti. Toinen vielä oli sait. Se on jossain siinä palatsissa tai Shadowissa. Portaille tulee. Ota Nekin tekki mun käteen ja mielestä. haasta. Flashback. Hyvä yri. Kato ottaaks toisen avika. Otti. Joo, niillä on tuplabossi sitten. Vedetään B-rykä, ihan röyhkeästi. Vittu, Mä tuun midi. Mä otan B-sarjan läpän. joo, me midi Tarmeli. Mä heitän sua kättismoken, niin. Muut taas hiivitään siellä, mennään spotista kumminkin. Se B-jätkä ei pelaa kovin hyvin eikä shortti jätkä. Smoke lähtee nyt Valo vasta. vaan yli. Me tulee myöhässä sit Tarmeli. Muistakaa katsoa se forest. Siellä on aika usein ollut. Arvo, ettei se jos sinun on vikka, et hakee B-talo. Mutta Shortti syvä. syvällä yksi, jep. Testaa Tarmeli poimia sitä shorttia jos saat sen. Ikkunassa jäbä. I'm throwing smoke. Au. Grenade. Ne tietää, että tullaan tänne päin.
Venätään rauhassa, ei meillä oo kiirettä. Siellä on bossi autolla. Äsken tää savu. Onks sun partsees savu? I'm throwing smoke. Lähti. Ota mä vaan heittää. Mä heitin. Meni jo. Throwing a flashbang. Smoke. Mutka. Vittu, savu epäonnistu. Smoke. Grenade. Horhaus 1. Mutka on vieläkin. Grenade. Mutka. Hyvä. Muut tippu. Ikkunas. Saitil jossain. Saitil. Joo. Joo. Armeli, voit melkein säästää sen bossin. Tai sit siinä on vihu ja se tekee tolla. Jätetään bossikauppaa tää rundi, mennään vähän nopeammalla vauhdilla. Mä voin heittää Samulelle, et se osturi. No, heitä vaan. Niillä on 2 bossia, mennään A-taku, ihan normi. Savuilla, mä voin tuottaa talosta, päättäkää mihin te heitätte kamat. Mä laitan CT. Mä itse Eli asiassa, Samu mä heitän, kattoo pitti. mä heitän nopeasti Joo, mä kättis katon kokenne. I'm throwing smoke. Ihan rauha. Ne on pelannut molemmat saitilla koko ajan. Joo, ja sit siellä on luultavasti CTS tai Jungles 1 bossi, niin toivottavasti saadaan CS pois. Ottakaa Shadowin röyhkeästi pois vaan aluksi. Joo, joku Täällä on uusi savu. joku heittää, tai joku menee nopea Tetrikselle ja katsoo se kulma, mä pusken sinne vitun pimeässä. Voitte heittää nyt jos avut, pusketaan vaan läpi. Heitte. Rappussavut tulee myöhäs. I'm throwing a flashbang. Kusitaskussa. Ei kussu. Nätti. Grenade. 2 tippuja. Mulla onkin 1 HP. Jungle Ja pitti. jää. Jungle Hei! palo. Jungle! Ei kun konnus. CT1. Konnus toinen. CTssä. Ai te saitte pommi, voi vittu mä en huomannut. CTs tulee bossikas sitten. Älä haasta Peku liikaa. Jatkaa aikaa vaan niin hyvin kuin voitte. Portailt 1. 1 HP. Voittaaks ninjaa? Sodan 1. Säkkäri rikasta, tule! Hyvä. Hyvä trade oli. Tommi siinä on bossi, heitä mulle alkuun. Niillä ei pitäisi olla EK nyt missään nimessä. Ne on saanut ihan hyvin noin 2 edestruntia voitettua. No koita saadaan Aalta vähän myöhäs. Vedetään se, että mä tuun UGs taas. Räjähtää sisään Stormeli sapiikin. En saanut, mä menen midi. Haluatko joku tulla valottaa se mulle? Menkää joku 2 midiä sitten. Kättisavu. Mä heitän itä. No mä tuun midiin sun kaveriksi. I'm throwing smoke. B-talo saattaa puskea. Vittu! Top midi Midis yks. on pusket. Laitan ne midia ja ne näistä vielä. Joo, midis on. Kuulin mut, ne tietää, että mä oon B-talossa. Käy yhdessä. Ne... Vasemmalla oli. Hyvä. 2v3. Selkä. Se, ei, midi on 1. Midi 1. Tuu. Haastakaa midi yhdessä pois, se on siellä rinteessä. Grenade. Ei varmaan enää konnu ehkä. I'm throwing. Juoskaa respakat ihan täysin alle. Jos se ei jäänyt siihen top midiin, niin ei tiedä, että päästä nopeasti sinne. Se kuulee. Niin joo. Niin, jos ei oo top midis, niin ei kuule. Tulkaa vaikka 1 ja 1 talosta ja 1 pitistä. Älkää heitelkö mitään turhaa kamaa, tuutte yllärinä. Aha. Talossa 1 pommi jäi. Se. Flashbang. Säästä jos pystyt, meillä ei ole rahaa vikaan rundille muuta. Mä pystyn heittää 2. Tai siis jollekin toiselle 2. Paras selkä. Taas sit toinen AK kainalo.
Ei haittaa. No. Ei se on haittaa tossa. yhtään. Mennään Ei haittaa nopeammin. Mulla ei oo savu. Demoni. Pitäisikö sun vetää joku pesari? Joo, mä otan pesari. Testa Demoni puskee sinne B:lle. Katsotaan, jos sä saat Joo. piikin. Läks mä ihan täysin? Joo, vedä yksi ihan Mä suisaan pidän midin missioon. pusku. Eikö Tube-talo myös? Tube-talo. Mennään hiljaa tähän. Kuunnellaan just, jos ne kelaa, et se on hämy. Saattaa kelata, että on Demon decoy. Autolla. Älä me kurkki. Tää kätty kyllä jonkun verran, en mä tiedä paljon. Ei haittaa. Se tulee, tulkaa vaan tähän kylkeen. Se tulee kurkkappia kumminkin Mun mielestä midi tai UG. Ei midi, eikö sortti siis? Hiivitä. Sisä. I'm throwing a grenade. Mutka. Saitte. Forest. Mutka yksi. Foresti kuoli. Mutkassa. Sä näit? Saattaa olla jo saitilla yksi. Joo, siellä Joo, oli. mä arvasin. Hyvä puolikas, hyvä puolikas. 6 rundia on hyvä. Vitu hyvä. Noniin, sit samanlainen pisla kuin viimeksi. Samu ja joku toinen hoitaa. Oliko se Peku vai kuka siellä lutsoi? Ei, mä kuolin ekana heti. Se oli minä ja Samu. Noniin. Mä mennä B. Joo, menkää 2 B:lle sisällä. Mun on Peku nurkka. Samu, hei, mene midiin tää rundi. What? Anne Tarmelika. Konnu kautta vai? Let's Ei go. ihan ikkuna. Pääs nopea rotaan B:lle sitten. Mä en tykkää yhtään tästä. Throwing smoke. Pelataan Meikö sä A-riite. Tarmeli, Mä mene menen semmoiseen spottiin, että sä pääst pakittaa, jos ne tulee alle. B:lle haastaa A, pelataan riiteikillä. B-talo. Joo, Berkä, B. berkä. Sanokaa kun näette pommi. Ettei tee samaa kuin me. Pommi siellä. Kaikki B. Pakittiks se vielä vai onks se saitiin se pommi? Sorti edes. Vittu. Hyvä, vika plantti, talo plantti. Hyvä. Mulla on kitit. No joo. Saatana, tuli plantti. Testatkaa ostaa rifle, jos riittää millään rahat. Ei kyllä riitä. Mä voin ostaa famasi. Mulla on täydet keput, mä en ottanut damage. Miksi me ostais nyt replay, kun nää No ihan sama. Totta. Tai sitten ensi rundin jälkeen ostatte. No mä ostan vaan Maxin kanssa. Varokaa rykää vaan. Demoni, me piskalla vaikuttaa infoa tosta midistä. Joo. Nyt B:lle ei oo menossa kukaan. No vittu sanoit me Mä midi. menen B, mä menen B. Menet sä midi? Joo. Mä tuun B:lle sitten. Down smoke. Laying down Kuuntele, että smoke. siellä ei tuu talorykää. Pidis. Ei kuulu Aivan. mitään. Throwing a Ala se A. Okei. Pommia. grenade. Palasis vielä. Vika Tetris. Out. Hyvä. Nice. Se et niillä oo ostanut. Hyvä homma. Mä voin heittää M4. Mä voin ostaa bossia, jos joku haluu. Ota Ei, itelles ei, bossi ei, midi. pätelles. Ota itelles bossi. Mä tuun Ammu se B:lle Peku sun luukkupas. kanssa. Ammu luukkupaskaksi. Joo, mä ammu. Tuuks sä Belle munkaan? Joo. Mä taas menen shortille syvälle. Throwing Heitä smoke. savu itelles. Grenade out. Jätte savu. B-talous paljon ääniä. Tulee UG. Midis, ylämidi. Joo, ja UG:ssa on. Mä joudun peruuttaa ikkunasta. Throwing fire. Mä katon linkkiä täältä. B-talosta Joo. nauttii. Savu ikkuna. B-talous pomppii yksi vaan se vähän Joo, haastaa. näkyy. Mun mielestä ota midis vaan joo. se pois, Mun mielestä ei se- UG alapuolella. Joo, UG alapuolella pitäis olla 1 tai 2. Ja top midis on 1 tai 2. Joo. Katso minkä executen, ne tulee executen nää kaikki rundit. Kato sit, mä katon konnu. Mä katon konnu myös B-talo, täältä. B-talo Okei. lähtenyt mennä. Lähtenyt menee, okei. Ai vittu, se ampuu kova. Mä vaan ihan Taitaa B. tulla B:lle jo. Ei vittu. B-talos. Ei tuu sisään kyllä vielä. Vaihtaa UG katse. Ala. A. Joo. Sandwiches. Tulee konnu eteen. Shortis, pommi B.
Se tulee ikkuna. 2 on 1. Ota AK siitä matkalla. No nyt vedetään riskillä. Kaiket on yrittämisen jälkeen. Ois hypännyt kaiteen päälle mutkaan, se oli vielä parempi. En mä sitä osaa. Vedetään yksi eko ihan kylmästi, että saadaan kaikille hyvät kamat ja bossit ja muut. Mä otan yhden DS. Mä voin tulla, mä tuun B. Tarmeli pitää yksi B. Okei. Move! Pitääks me midi tyhjäks? Jättää vaan. Mä haastan tosta pittiin, jääkää 3 Mä tonne. menen Shadowia. Pekku Palat. yrittää tulla kattoo sen nurkkaan. Valo, Varo selkeä veistelistä. valo B siis, sori. 1 B-talo. Midis askeli, tulee konnulle. Konnu edes bossi, varo. Zoomailee alle. B. Bossi jäi. B. Yksi savu, vaan yksi savu, sori. Yksi on midi vielä. UGstä saattaa nousta pian. B-talo Puolet 1. boostia. Top midi 1, UG 1 ja B-talo 1 siis. 4. ei tietoa. Saatto väkkää B-talosta, en oo nyt ihan 100 varma. UGs on. Ylämidi. Joo, antaa olla ylämidi. UGs on. Anita respas. Hyvä Peku. Mulla on AK, palatsi jäi. Koitti laittaa savuja ja ne koittaa tulla alle. 2 top, 2 konnu edes, 2 konnu edes. Mä oon ylämidis. Tulee alle, tulee Tulee alle. Konnus, Jo. jungles ja portail. Hyvä, vika jungle edes. Saitti on 3. 2 on 1, ottakaa rauhassa. Läntti mutka kai. 3 taka. Menee CT. CT. CT on, CT sisällä. Throwing a Missä savu? grenade! Nuskout. Toin. Mä haastan. Se sai. Oma tappo. Ei! Hieno kuti oli kyllä se Timoni, ei siinä. Väärää tyyppiä vaan. Tapa. Pakko hakea. NT. Hyvä eko oli. Vittu kun mä en saanut sitä toista. Mä otan sen bossin midi. No vittu mä otan jonkun paskaa. Ota säkin, kyllä. No joo, sori. Mä oisin voinut heittää sua muuta. Let's move out. Tuoks mä päälle? Joo. Smoke! Vittu mä oon pelannut huonosti. Smoke! Tuun nyt kurkkaa vielä kerran. Top midis pari. Jungles 1, eiku UGs 1. Deploying flashbang. Yksi B. Palat sieltä tyhjä. UG edes 1. Laga. Talo B. Throwing smoke. Naatti B. Ei vittu, niillä oli top midis boosti. Savu yli. Aas lopes vissiin kanssa tää. B talos vielä. Se on B. Uskon. Palat sieltä Jungles tyhjä. vittu, jungle se. Grenade out. Molo B. Deploying flashbang. Mä oon jungles. Midis on. UGskin saa ääni. Tarme ei työnnä perstäs vähän syvemmälle, ettei konnusta yletä. Kattoo sua. Okei. Sä olit jo noin syvällä, joo hyvä. Konnus. Konnus on. Yksi on B talo. Tää ei konnus. Yksi on B talo. Konnus on vissiin lisää. Ei näy, B-talo B-talo sosteli. siis Menee kai ainakin. UG. Vuorokopis. Pidä siinä vaan. Joo, Meillä muut. savu. Meillä savu. Okei, Boosti, shortti boosti. kattulle. Huorahuone. Hyvä. A jäi yksi. Aika loppuu. Hei, konnus Tulee tulee alle. läpi, konnun läpi. Otapa pois toi planttia. Tetris! Grenade. Testa ottaa länttiä pois ihan röyhkeästi. Hyvä. Pysy vaan hengissä, pysykää hengissä. Älkää haastako. Hyvä. Ei Vitun kerkeä. Ei kerketä. Ota, tapa. Se ei kerkeä enää. Hyvä, Hyvä. meni rahatkin. Jes, hienoa.
Mä tarvii pyssy, jos ollaan on liikaa rahaa. Ei täällä ole kellään. Vähän hei. Mä voin pelastaa Agile Bell. Ei vittu, ei. Sulla on tossa ase. Mä otan okei. SMG, niin pitäis olla Eko nyt. Move it. Mä tuon alle. Mä menen. Onks mä midi? Oo midi, jos tuo kunnon ase. Laying down smoke. Met Starmille talo. Mä pidän tässä hypin. Itse mä pusken Laying vähän. down smoke. Kyllä mä Kätti heti savu. savu. Kätti savu. Smoke. B-talo tai UG. Pitti tyhjä. B-talo. Se on B-rykä varmaan. Vittu, mä olin paska. Joo, pommis ja Mä en tuli pommis. läpi jo. Kaikki B vaan. Ei jumalauta. Mutka tulee Rauha, vastaan, mutka rauha. vastaan. Grenade out. Throwing flashbang. Oi vittu. Saattaa mennä huono. Joo, hyvä Peku. Ja pitäis kyllä olla heikko joku. Short yks. Mutta jäi. Shortti toinen. Hyvä, Nois. hyvä. Defu vaan. Diffusing. Oliko se ässä? Ei, mä kävin pöllimässä yhden shortin. Mä tarvii asetta. Siinä on. Bunkakin. Ota takas. No joo. Noniin, nyt lagaa ihan vitusti sitten. Joo, sama. Pelaa samaa. For Queen and Countrymen. Tästä sä veit Samu, sen. tossa. Throwing smoke. Laying down smoke. Aalle jotain. Aalle tulee kova. Hyvä. Joo, tuli jo. Pläntti. Yksi plantti. Myypä eteen. Throwing a grenade. Triple vika. Palatsi vika. Se ei. Okei, hyvä. Onks jossain parempia aseita? Ota kiinni. Ei oo parempia aseita. I'm defusing the bomb. Kerää hei Demon, täällä on kitit konnu ees. Okei. En mä kerkään. Kerket. Täällä on vaihdettu noin dead timerit. On muuten ESL Death Timerit täällä. Onko? Onko se vaihtanut? On. Tai siis 2 sekunnin deathcami. Ei oo 2 Let's go, sekuntia. fellas. Deadcam joo, mut siis ei after roundi. On sekin lyhyt. Smoke. Mä savutan. Paskasavua. Throwing smoke. Hiljasta. Kättisavu Mä heitän tulee uuden midiin savun taas tossa. varrella. Smoke. Toppidi bossi. Joo. Valotas lope. Flashbang. Kato konnu edustaa. Joo, Tai joo. mä katon UG:tä. Mä katon Meni tässä tohon silleen. Delppani meni. On varmaan avi, et mä en kutsu Ota se. Tetris jo. Hyvä. Palat siitä. Tuleeko ampua? Paljon. Hyvä. Hyvä. Mä tarvii ase. Mä voin heittää. Mäkin tarvii. Mä Ei heitän. oo yksi. Okei, täältä tulee toinen. Jep. Saaks kaikki aseet? Oh. They're gonna wish they were never born. Throwing smoke. Valoa. Mä tuun suoraan alle. Laying down smoke. Vittu paska. Laying down smoke. Grenade. Kuuntele Kättisavu. Dennis. Kuuntele Dennis B-taloa. Joo. Ei kuulu mitään, mä sanon heti jos kuuluu. Nyt kuuluu, B. Joo, valo. Herkä. tuli B. Bang. Maa Grenade. valois. Mä vaihan keittiöön jo. B. Autolla. Onks pommi näkynyt? Oh, Vaa. Vika vielä Alas mun jossain. mielestä. Mun mielestä B-talo. Pommi on tossa ikkunan alla. Grenade out. Mä pidän short. Mä pidän Niillä on- B-talo. Pitäkää niillä joku oli- keittiö jo. niillä katon oli keittiö. Mä pidän ikkunahuonetta jo. Okei, toi oli vitu tyhmästä, mut silloin on AK kyllä. Joo, niillä on Hiip, AKT. hiip.
Älkää turhaa haastattelu Ketä vasta parisuhteeseen vitu heikko. pommeja? Pommi tässä saitilla jossain. Joo. Jos Throwing a grenade. ihan loppurundista testatkaa tappaa se silloin kun aika on loppu. Jos saatte sitä tapettua siinä vaiheessa, muuten ei kannata haastaa turhaa. Deploying flashbang. Se piikkailee sen. Se venaa tyhmää pitkiä jostain. Flashbang. Diimoni käy hyppää kerran siinä, kun katso, että Ei näy. sä B-talo, siellä. B-talo. Sori. Älä turhaa haastaa. No joo. Tää käytti hyvin. Mulla on 9 kutia. Mä vaan Deploying aloitin. flashbang. Menkää nyt perään. Tappakaa. Ei vittu. Nyt vittu, älkää! Hyvä. Vähän yllätti kun se tulikin siellä. Tarviiks joku? Veikku, mä heitän sua... Tai no joo, ihan sama. Ai mitä? Haluuks joku Aako? Ei tarvi. Pidä vaan. Mä tuun konnukat midiin, mulla on niin huono lähtö tällä hetkellä tonne ikkunaan muuten. Se nyt oli kun mä en halunnut Aakoa. This is real life. Throwing smoke. Tekko metsämällä. Smoke. Avaa ja Incendiary. Se oli luultavasti hämy taas vaan. Aha, Tuhlaa meidän kamoita. Tuhlaa kamoja alkurundista vaan tollain pois. Laying down smoke. Jungle saapu. Tekko me vaan mutkaa jonnekin. Joo. Palatsi yksi. Throwing flashbang. Joo, mä katson palatsia tosi kaukaa jossain vaiheessa. Grenade. Grenade out. Hei, tuli jo! Mihin? Aalle, jos Tää lopee B-talo tyhjä. Yksi lähellä. Hodaris Tappu yksi, se. pläntti. Sä näet tossa oikealta puolella yksi. Kolme. Bokseen takana. Pora. Grenade out. Ei vittu. No, neppakulma. Teku vissi yksi. Ei. Jossain Tetristä hodari. Pora. Yksi on Edgar siinä savuskin. Nyyppää jossain Tetriksellä. Tiippu näkyy. Onhan me rahaa. On. Mä voin heittää yhden aseen. Joo, mä voin Mä tar- ottaa. Mä voisin Diimoni tarve. sulle. Kyllä. Saattaa tulla uudestaan A-executa. Go. Mikä on se pekal? Smoke. M4. Siluton. Bang. Ei. Throwing smoke. Eikö joo silut on? Laying down smoke. Joo, ne jässit siihen. Ei näy ketään tuossa, mä menen ikkunaan. Varokaa konnuu. Mä kato konno. Diimonen kattoo. B-talo jotain. Bang. Joo, B-rykä kamaa mun mielestä. Grenade out. Ikkuna tuli saavu. Top midi, sandbagin takana yksi. Kamaa B:llä vitusti. Mä vaihan keittiö. Oliko feikki? Taisi olla feikki. Ei näy Tulla mitään. feikki joo. Mä en näe konnu kunnolla. Ei näy mitään. Näen. Mä katon taloa tällä hetkellä. Mulla on konnu. Midissä on. Siinä vitu lemis vai mikä vittu se on? Se vitu Ja. nubu. Sanois mua pääsee selkeä jotenkin jungle boostilta. No jotain. mä en näe vittu jungle boostia kunnolla. Okei. Joo, B-talo tyhjä. Tai sit se on anti-feikki, ne tulee kumminkin tänne. Midis vieläkin yksi. Okei. Grenade out. UG siinä alavälissä. Joo. Ne pakitti pois siitä. Se on midis kyllä. Ne on konnu edessä tällä hetkellä. Valo mutkaa. Joo, saavu B:llä. B taas vitus keskelle. B-talo. Hyvä. B-talos pommi. Mutkas kai yksi. Mutkas. Tulee mutka nyt. Throwing smoke. Yksi autol. Mutka on lähellä. Pommiautol. Talos tää yksi. Mutka. Mutka vikasta. Ei oo Saitti. saitti. Se on mutkan puolella saitti. Eli mikä Sai vittu? pää. Mä heitän valoa sinne. Kyllä sille on aikaa. Ei, älkää menkö. Ei. Hyvä. Bossi siitä jo. En saanut assi. Voiko joku heittää sitä bossia eteenpäin, sit yllättääks kukaan? Ei, mahdollisesti viivel. A
we going sneaky beaky like? Smoke! Eikö painamassa savu toikaan? Throwing a grenade! Okei. B-kamaa. A-kamaa, sori. Smoke! Valo. Valo alas. Flashbang! Eikö se kuule? Alle. Midi tyhjä. Mä vallotan tuohon kesken saittiin, saa mun varo. Throwing flashbang! Mä vallotan uudestaan kesken saittiin, varo. UGS ehkä. Kato UG. UGS ei ainakaan. B-talo pommi. Grenade! Ota pysyä hengissä. Mä tuun UGS. Autopommi. Pommi ota. Toinen B-talos vielä. Foresti ehkä. Jäi. B-talos. Pommi jäi. Ei vittu, pommi jäi. AK jäi. Avikka jäi. Hyvä! Heität sitä mallia, niin mä saan hyvät kamat. Vittu mihin se meni? No heitä se joo. Come on, chop chop! Mä savutan liuska. Throwing smoke! Smoke! Throwing fire! Saattaa voisit tulla B-kova. Deploying Läsyy B. Grenade Joo, out. naattii B. B-talos jo. Vaiha Samu. Throwing fire! Okei, mä sain bossista. Midis on Midi bossista. B-talos yksi alas. Mä Ei käyn ollutkaan, midi. ei Älkää ollutkaan vielä, enempää. menkää Ei alle älä, takas menkää. Joo! Mutkasavu. Mä en näe Yrittääks palat ne siitä. konnu Mä en näe kautta palat. Mä en näe konnu. Okei, Tarmeli kanssa B-talos vielä jotain kyllä. B-talos. Mä jää B. Flashbang! Mene säkin uudestaan takas B. Ei mä kato konnua Ei. täältä teleboksi päältä. Dennis on mut. Mä oon mutkas. Mä en näe vielä konnu. Nyt mä näen, ei näe konnussa ketään. B-talos jotain. Midis jotain. UGS kai. Joo, B-talossa. Scoutti midi. Posti! Ikkuna. Okei, hyvä. Deploying flashbang! Vallotan midi. Flashbang! Siinä on UG. Vieläkin UGS. B-talo. B-talos jotain. Midis kans. Aslope. Onks jungle kai? Smoke! Aslope 1. Mä otan se heti kun se piikkaa lisää. Pommi B-talo. Tää oli vaan yksi, tää oli huija. Pommi B-talo. Okei. Hyvä pommi B-talo. Jungle näyttää. Se varaa. Se tulee Kaikki kyllä vaan selkä. sinne B:lle. Deploying flashbang! Mä saavutan B-talo. Scoutti Älä sammuta B-talossa. povu. Älä sammuta. Ikkunahuone, varo Mä se ikkunahuone. tonne pitkälle. Siellä on scoutti. Pistä tsekka. Yes. Aika loppu. Hyvät Vikake aikaa. siellä. Nadetkaa sinne. Stopit vaan sinne. Laittakaa stopit demoihin. Joo. Mitä? 16-12. Käy konfirmaamassa Tarmeli. Hyvä duuni. Kuuluuks Tessus mitä? Polo. Okei, mä kelasin, mulla kaatui vaan CS toi sermoni. Hyvä jätkät. Tämähän meni paremmin kuin odotetusti. En voi kiistääkään sitä, että mun läsnäolo on se juttu tässä. Se tulee automaattisesti. Niin mitä, eiks tänään ole enää pudotuspelit alkaa 12 huomenna?
Ne tulee itsestään näköjään. No ainakaan mä en laittanut niitä. Joo. Miten toi meni toi mapin päätös? Me vetottiin se tuolla Yrkissä. Mä näyttää sulle logi. Tuossa noin. Miten te päätti sen, kumpi aloittaa pannaan? Me annettiin niitä aloittaa. Käsi. Vittu lyö saatana. Ei vittu, jäljellä loikkuu saatana. Jes, vittu mahtuu olla sen mitään. En olisi uskonut, että me oltiin vielä lauta parhaita. Kyllä, huomenna nähdään. Mä olisin, että joo, me pudotaan saman tien. Sait sun GG vielä siellä. Kyllä. Milloin selvii vihu? Ei tiiä. Ei tiedä. Kohta vissi. Se on Sanctuary. Ei mut siis, niin mutta et sitä vastaan enää. Ai niin joo. En mä sit huomisen mä vihu. varmaan huomenna tulee. Se on jonkun loppuun kakkonen. Koska se on hauska niinku tietää, että tuleeko se vihu, jonka te voitte voittaa, vai tuleeko vihu, jonka tulee pataa. Niin. Se on hauska. Seuraava menevät Suomen kanssa. Oli Dennis on kauheessa kaasussa silloin. Se AK on siihen taavainut. Ei kun mä heitin tiikoit pois ja mä astin tilalle molotovin, niin kyllä niin saa tehdä.
kun sanoit, että en mä tiedä tommoista sääntöä.